hyvää huomenta ja tervetuloa mun videolle. Mun nimi on Oskari Ojala ja mä aloitin tänä vuonna paini, niin mä oon nyt menossa tonne Pohjois-Euroopan suurimpaa painikisaa, joka järjestää Turus. Niin mä oon nyt tässä Mannerheimin tien kohdalla menossa sinne päin. Ja paikalla on tulos joku yli 1000 ihmistä. Ja sit osallistuu jo 300. Niin tästä tulee ihan törkeä hyvä setti. Sit mä laitoin sinne kisajärjestäjälle, sinne ADCClle viestiä, että mä oon meidän seura valo- ja videokuvaa, että pääsisikö sinne matolle kuvaan, missä on UFC ja Iltalehti ja... Ai, vaihtunutkaan valo vielä. Niin UFC ja Iltalehti on kuvaamassa siellä myös, niin mä pääsen niiden joukkoon, niin kattokaa video loppuun asti, koska tänään saadaan ihan törkeä hyvää materiaalia. Sitten tätä varten mä kävin vielä eilen hakemaan semmosen näin pitkä linssin tohon mun kameraan. Niin vitsi, tää on kuumottavaa ajattais, kun tää bussi vetää ihan vieressä. Näkisit, joo, niin mihin mä jäänkään. Tuonne kisoihin on myös osallistumassa UFC:stä tuttu McVan Amerikaani, niin se on samassa painoluokassa kuin yksi meidän salin pro, niin mä pääsen kuvaa sen matsiin ja näyttää sen teille. Aina kun lähtee roadtripille, niin pitää olla jotain hyvää matkajuotavaa. Niin mikä teidän lempi matkajuotava? Mulla on tietysti tämmönen valkoinen monsteri. Tää on ihan törkeä hyvä. Ja näin muutenkin 800 mulla on tänne. Tämmönen natsaa. No niin, nyt ollaan saavuttu määräpäähän tänne Kupittaa palloiluhallille ja matsit alkaa joku puolen tunnin päästä. Kaikki hyvin. Mä sain kuvaa ja passi. Mä menen kohta tonne alas tatamille kuvailee, niin tulee hyvää matskua. Väliaikatietoja. Siinä Pro-matolla, mitä se UFC striimaa, niin siinä ei saa ollenkaan kuvaa video, että muuta tulee 75 tonnin sakko. Sori, nyt jää makummat sit kattomat niin videolla, mutta tossa oli hyviä kuvia, mitä te näette, niin on se kyllä saakeli kova niin käyttää sitä se anakondakuristusta. Ja nyt ollaan menossa tonne Turun keskustaan vähän safkalle ja sen jälkeen tsempataan meidän ja seurasta pari tyyppiä pärjännyt aika hyviä. Jussi Halonen finaalis ja tsempataan se voitto ja sit sen jälkeen tulee pari kovaa beginneriä, niin jatketaan sit tuolla ruokapaikalla. Muistakaa, aina kun syö aasialaista, niin ainoa vaihtoehto on syödä puikoilla. Maistetaan. Oi hitto, noin tuli siihen. Vähän kaikkea tässä. Thank you.
No niin, nyt ollaan saavuttu kotiin Turusta. Oli kyllä aikamoinen turnaus, mutta ei mennyt ihan niin hyvin, mitä meidän seura yleensä menee. Olette mua aiemmista videoista nähnyt, mitä paljon siellä on kultamitalle ja pokaaleet messiset. Yhden bronssi on itsekin sinne kantanut, mutta tuli sentään proosta alle 99-kilosista hopeata, mikä oli kyllä ihan sikakova, kovaa settiä. Mun pitää mennä nyt laittaa iltapalaa, koska mä oon viimeksi nyt pokebowli, niin jos tykkäsit videosta, niin tykkää. Ja jos oot uusi katsoja, niin tilaa. Nähdään ensi videon parissa. Mä oon Oskari Ojala, moikka!